Tessi, nyt on joulu, ei Halloween. Miksi sinulla ei ole jouluvaatteita? En tiedä. Ota jos nyt sinulla on ainakin jotain jouluissa. Hyvä lapsi. Hyvä lapsi. Mummi, milloin joulupukki tulee? Joulua! Joulupukki! Mutta miksi sinulla on mummon lasi? Ei ole mummoni, minun. Ihana lapsi. No, miksi sinulla on mummon pellekengät? Terve lapsi. En mitään lahjoja. Terve lapsi. Tule. Kuule, ensi joulu, jos sulla ei ole jouluvaatteita, niin mä en osta mitään. Ja sitten ei tuu joulupukki. Siis. Mutta sinähän olet joulupukki. En minä ole joulupukki. Tyhmä. Joulupukki on mies, minä olen nainen. Tyhmä.